Moi. Puolisen vuotta sitten viime marraskuussa Euroopan ihmisoikeustuomioistuin antoi Suomelle langettavan tuomion siitä, että Suomi oli rikkonut keskeistä ihmisoikeutta eli oikeutta elämään, koska se oli käytännössä palauttanut Irakiin turvapaikkaa hakeneen miehen, joka sitten heti palautuksen jälkeen siellä Irakissa joutui surmatuksi. No, kaikki ne tahot Suomessa, jotka aina ovat arvostelleet Suomen maahanmuuttopolitiikkaa, kuten niin sanotut ihmisoikeusprofessorit ja monet toimittajat, punavihreät poliitikot ja erilaiset järjestöt, ne otti tämän Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen tuomion Suomelle avosylin vastaan ja piti sitä tämmöisenä ehdottomana näyttönä siitä, että meidän Suomen maahanmuuttopolitiikka on pielessä. Etulinjassa olivat tietysti vanhat kaverini Ville Niinistö ja Martin Scheinin, joista Ville Niinistö twiittasi, että häpeällistä, että Suomi lähetti vainotun miehen kuolemaan. Ja Martin Scheinin kirjoitti, että no nyt se sitten tapahtui, mitä tässä on pelätty. Martin Scheinin muuten nimesi päivän ihmisvihaajaksi sellaisen tyypin, joka tuolla somessa uskalsi epäillä, että ehkä se kuolintodistus oli väärennetty. Mäkin muuten kysyin eduskunnan hallintovaliokunnan kokouksessa, että mistä me tiedetään, että se mies on kuollut. Ja sisäministeriön asiantuntijoiden vastaukset kävi ilmi, että on olemassa tällainen kuolintodistus. No silloin jo ajattelin, että niitä saa varmaan tuolta Bagdadin basaarista ostettua ihan edulliseen hintaan. Mitä tapahtui? Äskettäin Suomessa vangittiin tämän miehen tytär ja häntä epäillään petoksesta ja väärennöksestä. Toisin sanoen, tämä mies ei olisikaan kuollut, vaan hän olisi vain valekuollut. No miten tähän suhtautui sitten Ville Niinistö ja Martin Scheinin? No Ville Niinistö on ollut aivan hiiren hiljaa, sikäli kuin minä olen huomannut, ja se on kyllä hyvin harvinaista hänen kohdalla. Martin Scheinin sen sijaan osaavana juristina on ruvennut selittää, että ei tämä nyt sitä osoita, että se olisi väärä se tuomio, että kyllä se mies olisi voinut kuolla siellä, koska se Irak on vaarallista aluetta. No jos tällä perusteella annettaisiin turvapaikkoja, että on vaarallinen yhteiskunta, mitä ne tietysti on, mistä Suomeen tullaan, niin me jouduttaisiin ihan kaikille hakijoille antamaan. Minulle tämä keissi opetti kyllä sen, että aika hepposin perustein tuo Euroopan ihmisoikeustuomioistuin meni Suomen häpäisemään. Eli opin sen, että ei ne Euroopan ihmisoikeustuomioistuimenkaan tuomiot ole mitään Jumalan sana. Ei muuta. Martinille ja Villelle ja kaikille muille oikein hyvää vappua. Moikka! Hyvää vappua! Hyvää vappua! Hyvää vappua! Hyvää vappua!